Oikein mukavaa maanantaita ja tervetuloa seuraamaan huippulentopalloilua urheilukanavalta Ateenan olympialaisista 2004. Vastakkain tässä esiteltävä Australian olympiajoukkue ja heitä vastaan asettuu oransseissa tutuissa peliasuissaan pelaava Hollannin maajoukkue. Ja nyt pelataan siis olympialaisten viimeisiä alkulohkonotteluita. Ja tämä järjestyksessään näille kummallekin joukkueelle on viides ja samalla myös viimeinen peli Ateenan olympialaisissa 2004. Sillä tänään ja aikaisemmin jo oikeastaan on varmistunut se, että ikävä kyllä kumpikaan näistä joukkueista ei tule jatkoon pääsemään. Mutta siitä huolimatta minä ja Juha Chitting, Kupsuolleyn mestarivalmentaja ja Lentopalloliitosta aikaisemmin vaikuttanut ja muun muassa, pitää muistaa aina, urheilukanavallakin hyvin vaikuttanut kommentaattorin aikaisemmin, eli Juha Chitting, me toivomme siitä huolimatta tänään hyvää lentopallopeliä. Ja se me varmaan tullaan näkemään. Varmaan tuossa alkuasetelmissa oli se, että kun molemmat joukkueet ovat tosiaankin tuon jatkopaikan jo menettyneet, niin oli se, että millä kokoonpanolla lähdetään liikkeelle, mutta näköjään tämä Olympia, aate ja huuma on myös aiheuttanut sen molemmille joukkueille, että molemmat joukkueet lähtee täysin samalla kokoonpanolla kuin aikaisempiin otteluihin liikkeelle. Eli Hollannilla on aloittamassa Numerdor. Numerdor, joka on Hollannin kapteeni, ja tästä se sitten lähtee verkkoon. Paukuttaa Hollannin numero 4, Reindar Numerdor, 27-vuotias Hollannin joukkueen kippari. Ja tässä mielenkiintoinen pelaaja, jota kannattaa tässä ottelussa seurata, Jane Christensen. Peli numero 14, ikää vasta 19 vuotta, ja häntä on vuolaasti jo kehuttu tässä turnauksessa. Tätä hyökkäystä ei Australian pojat kuitenkaan nosta, ja siellä oli numero 4, eli Benjamin Hardy takakentällä. Mike van de Goor, numero 7, 31-vuotias hollantilainen, ja Australian libero nostaa pallon peliin. Hollannin torjunta on aloittanut vahvasti. Se on hyvä torjunta siinä. Saatiin heti hyökkäyssuunta hienosti kiinni ja piste Hollannille. 2-1. Ensimmäistä erää pelataan, Hollanti johtaa ja siellä näkyy keskitorjuja Rob Bontje. Varsinkin ensimmäisessä ottelussa Venäjää vastaan Bontje oli kovassa iskussa. Sitten turnaus ei hänen kohdaltaan ole niin hyvin luistanut. Australia hyökkää ja kovaa isketään kakkospaikalta. Siellä on Jane Christensen. Ja nyt syöttämään numero 10 David Beard. 30. Australialaispelaaja on kuulunut Australian vakiokokoonpanoon tässä turnauksessa. Fredrik passaa! Ja siitä keskeltä pääsee Hollanti iskemään, mutta hyvin on Australian torjunta valmiina, niin on nyt myöskin Hollannin. Fredrik uudelleen ja kakkospaikalta, mutta komeasti venyy Australian libero, mutta ei enää nosta palloa peliin. Siinä oli hyvä tuollainen hidastettu hyökkäys kakkospuolelta ja nimenomaan kääntyi tuohon kuutospaikalle ja sieltä libero yrittää tulla perään ja sai käden alle, mutta jatkopallo menee sitten tuonne leveäksi mainostelineille. No tässä tapauksessa olympialaisissa niin pelkästään sivutelineille. Sivutelineille, siellä oli Australian libero Travis Moran. Ja tämä aloitussyöttö menee pitkäksi. Siellä oli Richard Schuil aloittamassa, joten tilanne tasan 3-3. Daniel Howard, Australian kapteeni, syöttämässä Fredrik passaa siihen keskelle ja Bontje. Rob Bontje iskee ja torjunnan käsien kautta leveäksi Hollannille piste, ja siellä on. Lähikuvissa näkyy jo myös Hollannin maajoukkueen päävalmentaja Bert Kotkuu. Kuidekertseen syöttää ja Australian nopea hyökkäys päättyy pisteeseen. Hyvin Australian ykköstempo toimii ja nimenomaan vastaanotto pelaa sen verran hyvin. Vaikka tuleekin voimakkaita hyppysyöttäjiä, niin saadaan luotua hyviä tilanteita passerille ja passerit pystyy hyvin pyörittää ottelua. Numero 18, Brett Alderman, 25-vuotias, Saksassa ammatikseen pelaava, kova on hänen aloitusyöttönsä. Fredrik passaa ja kakkospaikalta isketään. Ja isketään Hollannille piste. 5-4 ja kukapas muukaa siellä on kuin Richard Schuil. Schuil saa tosi paljon tavaraa, nimenomaan noissa tilanteissa, joissa vastaanotto jää tuonne 3 metrin tai yli. Ja kyllä sieltä Schuilia
haetaan sitten tuolta 3 metristä. Robotjek! Syöttöverkkoon. Rikas Suilia kannattaa seurata Hollannin riveissä tänään. Hän on ollut ehdottomasti oranssien paras pelaaja, se voidaan kylmästi sanoa. Hän on tehnyt koko Atenan olympialaisissa toistaiseksi ennen näitä viimeisiä alkulohkon kierroksia toiseksi eniten pisteitä. Joten se kertoo Juha kyllä kovasta miehen tasosta. Richard Chui siellä lähikuvissa, numero 6. Siinä oli Kuide Körtseneltä kuutospaikan hyvä tempohyökkäys. Hienosti pääsee tuohon ykköstömon päälle paukuttaa kuutospaikalta ja Australia ei mitään mahdollisuuksia. Passari Fredriks. Sieltä libero nostaa uudestaan Travis Moran kakkospaikalle, sieltä kova isku. Hyvin Hollanti vastaanottaa. Ja sitten torjunnan käseen kautta jälleen leveäksi pisteen tekijänä Richard Chui. Joo, Chui on. Tekee sitä tehtävää, joka hänelle on joukkueessa luotu, eli nimenomaan pistepallojen päättämistä, huoneen tilanteiden hoitamista, ja kyllähän on onnistunut erittäin hienosti. Koturrokseja. Maailman eliittiä siinä hommassa. Australian hyökkäys ja komeasti on torjunta. Ja taisi olla Richard Chuil. Tällä kertaa myös torjunnassa. Joo, siellä oli Van der Kori, oli keskimiehenä siinä mukana. Ja kyllähän Van der Kori on sen luokan keskimies, että kyllä siellä pitää niinku todella kova ja korkeata hyökkäys tulla, että pääsee hänet ohittamaan. Nimenomaan kun on rauhallinen tilanne asetella tänne kohdalla. Siellä Australian joukkue teknisellä aikalisällä kuin myös Hollannin. Kyllähän Juha tässä, kuten tuossa alkuun jo nopeasti mainitsin, ikävä homma sinänsä, että kumpikaan näistä joukkueista ei tässä meidän TV-pelissämme tule jatkoon pääsemään tässä Atenan olympiaturnauksessa. Aika mielenkiinnolla odotimme kummatkin kokoonpanoja tähän otteluun, johon itsekin viittasit jo ennen tämän lähetyksen alkua, mutta kyllähän se siltä näyttää nyt, että kumpikin on lähtenyt parhailla miehistöillä. Musta on erittäin hieno juttu, että molemmat joukkueet osoittaa sen, että miten tärkeää on osallistua olympiaturnaukseen ja miten tärkeää on pelata alusta loppuun asti parhaalla mahdollisella kuusikolla ja parhaalla mahdollisella sykkeellä. Ja kyllä molemmat joukkueet haluaa näyttää sitä osaamista, joka näillä mailla on. Ja pitää muistaa, olympiaturnauksen kovuus on kyllä yllättynyt varmasti kaikki, koska siellä on erittäin kovia joukkueita älkää mukana. Ja fantastisia lentopallootteluita nähty jo tästä Atenan olympiaturnauksesta. Ja sellainen näyttäisi tästäkin tulemaan. Fredriks passaa ja sieltä nelospaikalta. Reindar Nummerdor. Vai oliko Körtsee, joka tämän pisteen teki? Körtseenä tuli jo toinen kuutospaikan hyökkäys. Ja todella hyvällä temmolla tuo tulee tuohon. Se tuli ykköstemmon päälle vielä, niin hienosti pääsee sen kääntelemään torna ohi. Iskulyönneissä Suil ollut taas omaa luokkaansa, mutta sitten Australian nopea hyökkäys. Australia luottaa tuohon ykköstempoonsa nyt, mitenkin ottelu alkupuolella. Tyylikkäästi päätti Australia tuosta keskeltä. Luke Campbell syöttämässä, Fredriks passaa siihen viereen. Ja Van de Koorin iskulyönnin Australia torjuu. Ja torjuu nimenomaan Daniel Howardin osalta. Tässä vielä. Nopea passi, Van de Koor. Ja iskuu Australian torjuntaan. Glock nostaa, Fredriks passaa ja siinä vähän epäonnistunut. Lyöti menee Australian puolelle. Häri tuskin ja kovaa kakkospaikalta. Siinä luotetaan tuohon Mike Van de Koorin ykköstempoon 2 kertaa peräkkäin, mutta Howard on ollut hyvin mukana tilanteessa ja eliminoinut on hyökkäysmahdollisuuden. Teknisen aikalisen jälkeen Australia on ottanut tuo 3 pisteen etumatkan kiinni ja on vain pisteen päässä. Fredriks! Ja sieltä tulee jälleen Hollannin hyökkäys nelospuolelta. Ja nyt Australia! Numero 10 David Beard. Ja jujutetaan Australia puolelle, ei kuitenkaan. Tämä juju toimi, pitkä pallo, joka päättyy lopulta Australia hyväksi. Hyvällä sykkellä Australia pelaa tuossa ja siis pitää muistaa koko ajan se, että Australia oli Sydney olympialaisissa 8. Eli ei missään tapauksessa huono joukkue. Siinä näkyy vielä toi käsistä mennyt lyönti leveeksi. Ja poika näyttää myös, että minne pallo meni. Poika! Shane Christensen, vasta 19-vuotias. Yksi lupaavimpi australialaispelaaja. Kova isku! Aussit vielä poimivat pallon kehiin. Glock takakentältä. Liber nostaa. Fredriks passaa ja Reindar Nummerdor iskee. Ja sitten jatkopallosta. Van de Koor näpyttää kenttään.
siinä Maikki nousee kyllä korkealle. Korkealle painaa se pallo tuonne kakkospaikalle. Laikuissa Van de Koor. Tulee nyt numero 7. Numerdor syöttämässä. Hollanti johtaa ensimmäistä erää. 10-9. Komeasti nostetaan. Ja jälleen Christensen iskemässä. Sen sijaan pisteen tekee kuitenkin Körtseen. Ja Hollanti ottaa 11-9 johdon. Ja aika lisä. Siellä varmasti herätellään jälleen Australian poikia. Hyvin pääsi jo Australia kuromaan, Juha, tuon Hollannin pienen etumatkan. Noista joukkuiden valmentajista voi sen verran mainita, että muun muassa tämä Australian valmentaja, ja Nuri Jarttihan on argentinalainen valmentaja, joka on itsekin pelannut ammattilaisena Italiassa ja oli sinun argentinan maajoukkueen toimintaan useamman vuoden ajan. Palas muun muassa vuodesta 1992 asti miesten maajoukkueessa ja oli voittamassa 88 Soulun olympialaisissa muun muassa pronssimitalia. Joten kokemusta löytyy. Kyllä, erittäin arvostettu valmentaja. Niinhän ne mestarivalmentajat yleensä on. Muuten yksi suomalainen pelaajakin pelasi hänen pelikaverinaan tuolla Italiassa, Jouni Parkkalin pelikaverina Belunossa. No niin, ja ensimmäinen eri jatkuu, ja se jatkuu niin, että Australia tekee pisteen. 11-10. Siellä lähikuvissa Hollannin libero Marco Glock. Syöttämässä taitaa olla Sin Christensen. Tämä nuori jättiläinen Fredrik passaa. Shui liskee. Hyvin on Australian torjunta paikalla ja sitten nelospaikalta. Komea iskulyönti. Ja jälleen siellä Körtseen. Peli 12-10. Körtse on saanut tosi paljon hommia tuohon ottelun alkuun. Ja hyvin paljonhan hyökkäyksen painopiste Shuili ja Körtsenin kautta huonolla tuleekin. Nimenomaan. Ja nimenomaan Körtsenin panos on ollut erittäin vahvassa alkuvaiheessa. Australia hyökkäys, 3 metrin viiva takaa. Ja siitä tekee vihreä paitainen joukkue pisteen. Numero 14, Sein Christensen on jo muutaman aika kovan moukarin paukuttanut ja aivan takarajalle menee. Tätä miestä kannattaa kyllä seurata. Numero 14. Tulevaisuutta voi löytyä Euroopan kovista sarjoista. Näin hän on ainakin itse toivonut Fredriksin passista. Körtseen jälleen tyylikäs nousu ja piste. 13-11. Nyt näyttäisi, Juha, tämän kaksikon yhteistyö toimivan. Kyllä, ja Körtseen siinä päättää ton siirron päälle hyökkäyksen. Tuosta Aussien Christiansenista sen verran vielä, että hän on tosiaan 19-vuotias. Ja varmasti kyllä tämän jälkeen niin on erittäin haluttu pelaaja Euroopan kentilläkin niin ammattilaisjoukkueisiin. Näin voisi luulla. Kyllähän on jo sellaisia näyttöjä tässä Ateenan kovatasoisessa olympiaturnauksessa näyttänyt. Ricard Jouil, hän on näyttöjä antanut jo pitemmän aikaa, ikään kokemusta on hänellä. Australian hyökkäys, Numerdor, Fredrik passaa, 3 metriä takaa tullaan. Australian torjunta valmiina, Beard passaa ja jälleen. Sieltä tulee piste, sitä ei Hollanti enää poimi takakentältä. Christensen. Kyllä, nuori mies. Ura alkanut vasta 15-vuotiaana ja nyt 19-vuotiaana pelaa olympialaisissa ja erittäin hyvillä tehoilla. Siinä on 4 vuoden aikana ehtinyt tapahtumaan aika paljon. Väliin mahtuu muun muassa vielä MM-kisat, joten siinä ei ehtinyt nuorukainen kauaa tätä hienoa peliä harjoittamaan, kun MM-kisat jo kutsuivat. Niissäkin hyvät esitykset. Nyt tulee Ultra jälleen Christensen ja torjunnasta pitkälle. 14-13. Ja viimeiset pisteet on tehnyt juuri tämä Christensen nuori lahjakas mies. Kyllä, 208 senttiä. Erittäin mukava ilmestys. Uusi nimi näissä huippukuvioissa. Fredrik passaa ja sieltä tullaan. Numerdor. 3 metrin viiva takaa. Komea hyökkäys. 15-13 siinä vielä. Komeaa yhteistyötä tällä kertaa Fredriksin ja Numerdorin välillä. Körtseen! Verkkoon osuu, Australia se poimii takakentältä. Nopea hyökkäys ja piste. Hardy. Benjamin Hardy, numero 4. Ja siellä miettii hetki sitten Juhan mainitsema valmentaja
Australian peliä. Australia, joka on tullut tässä Hollannin perässä oikeastaan koko tämän ensimmäisen erään. Tällä hetkellä vaan kannalta näyttää aika hyvältä. Klokin nosto ja sieltä jujutus ja menee kenttään. Omea hyökkäys. Tekninen aikalisä. Ja tähän Australian oikeastaan tässä ensimmäisessä erässä pääsi. Yhden pisteen päähän, mutta sitten Hollanti ottaa jälleen siihen pikkuisen kaulaan. Joo, kyllä Australian ote on kuitenkin ollut ihan suhteellisen hyvä tuo alkupisteeseen, mutta nimenomaan tuo Hollannin kokemus ja kovat hyökkäjät, Görtzen, Schuil siellä, niin he pitää kyllä Hollannin tasoa yllä. Hollannin valmentajasta samoin tuossa, kun oli puhetta valmentajista, niin siinähän on taustaa Goodcopilla nimenomaan naisten joukkueiden valmentamisesta, ja hänhän aloitti tuon valmentajan uransa seurajoukkueessa ja tuli mukaan sitten naisten maajoukkueeseen ja päätti tuon naisten maajoukkueen valmentamisen vuonna 1996 Atlantan olympiakisoissa. Hollanti oli muuten siellä viides, että molemmilla joukkueiden valmentajilla on kyllä hyvä kokemus aikaisemmista olympiakisoissa. Kyllä, kummankin penkin päässä kokemusta riittää. Täytyy tähän väliin kyllä Goodcopin taktista silmää kehua, nimittäin Venäjä-ottelussa hän teki aivan loistavia taktisia vaihtoja nimenomaan tällä syöttäjäpuolella, jotka sitten lopulta Hollannin hyväksi ratkaisi sen ottelun. Venäjä vastaa 3-2 erin, sekään ei loppujen lopuksi riitä Hollannille sen paremmin kuin Australiallekin, mutta nyt maa johtaa 16-15 tämän hyökkäyksen jälkeen. Pienet ovat erot olympiaturnauksessa, siitä ei pääse mihinkään. Todella tasokasta lentopalloa, lähes poikkeuksetta nähty. Oli ottelu ollut mikä tahansa Australialla. Ei voittoa tästä turnauksesta vielä ole. Nyt olisi viimeinen sauma se ottaa. Holla tietenkin aloitti kisat erittäin hienosti voittamalla Venäjä heti ensimmäisessä ottelussaan. Ja sen jälkeen tuli sitten kaksi tappioa peräjälkeen, mutta kyllähän täytyy myöntää, niin kyllä varmasti hollantilaisille jää vielä jositeltavaa siitä, että jos he olisivat olleetkin arpatuurilla toisessa lohkossa, niin mitä sit olisi käynyt? Ajatellaan sitä Ranskaa, Puolaa, Kreikkaa, niin kyllä totta Hollannilla varmasti olisi ollut sanansa sanottavana, mutta tämmöistä urheilu on. Niin, tässä samassa lohkossa, missä siis Australia ja Hollanti pelaa, muun muassa Brasilia, Italia, Venäjä, eli näiden viime vuosien todella menestyneet maat lentopallossa. Ja kun näiden maiden peliä on tässä olympiaturnauksessa seurannut, niin kyllä melkein tekisi mieli sanoa, että tästä B-lohkosta ne vahvimmat ennakkosuosikin olympiakultaa nimenomaan löytyy. Kyllä. David Beard iskee, hyvin vastaanottaa Hollannin. Puolustus musta vastaanottaa sen tuonne Australian puolelle. Siinä oli Howardille kyllä harmillinen virhe, että vastapallo ja taas osua käsi pikkusen tuonne yläainoa, eli verkkovirhe. 19-16, ensimmäinen erää. Australia vastaanottaa ja hyökkää nopeasti David Beard. Numero 10 Australialta. 30 kokenut kettu. Tämä herra sen sijaan ei ole kovin kokenut vielä. Mutta kuten kuvaruutu kertoi, tehoja jo tähänkin ottelu löytyy mukavasti. Jane Christensen, kova syöttö. Fredriks passaa ja torjunnasta leveäksi. 20-17. Görtzen ja Schuil ovat nakuttaneet oransseille tässä ensimmäisessä erässä eniten pisteitä hyvällä teholla. Aloitus syöttö, Australia sen nostaa ja komea nopea hyökkäys vihreä paitaisilta. Se oli jälleen Howardille hieno osuus, erittäin hyvä tempo passerin kanssa ja siihen tulee takapassi ja sieltä suoraan tuonne ykköspuolelle. Van der Goor otti kuutospaikkaa kiinni torjunnalla ja pallo kenttään. Fredriks passaa, pikkuisen epäonnistuu. Tulee lyönti. Eikä oikeastaan pikkuisenkaan Glock. Fredriks, ja nyt jujutetaan, sieltä poimitaan. Ja hakentältä numero 4 Benjamin Hardin isku. Pitkää palloa pelataan, kunnes aivan sinne rajalle. Kakkospaikalta iskee Ricardo Schuil.
todella järkevä tuommoinen kääntölyönti kolmiessa torjumassa Australialla ja sinne ykköspuolelle puolustaja eteen pallo lattia. 4 pisteen päässä on Hollanti ensimmäisen erän voitosta. Richard Suililta tässä turnauksessa on nähty kovia aloituksia. Ja on nähty myös näitä. Verkkoa menee tällä kertaa. Siis tuommoinen 3 pisteen johtoasema, niin se pikkusen antaa mahdollisuuksiakin vielä ottaa riskejä. Ja nyt tietysti ruvetaan pelaamaan niitä niin sanottuja isoja pisteitä tässä erässä ja pelataan voitosta. Ja hyvä vaihtohyökkäys ja ero on taas jälleen 3 pistettä. Itte van Beest, numero 15 kentälle. Brett Alderman, joukkueensa passari pois ja näin. Australia suorittaa tuo vaino, Fredericks passaa. Osui liskee. Nyt on Australian torjunta komeasti paikalla. Joo, siinä kostautui tuo oma aloitus sitten virheen ja sitten vastaattu jää vähän kauas ja kuitenkin tietää koko ajan sen, että Hollanti käyttää hyvin paljon tuo ykköspaikkaa Suilin kohdalta ja Suili hyökkää sun tonimemmat oli ykköspuolella. Daniel Howard aloitus syöttöön jälleen, Fredericks passaa siinä kakkospaikalle, Suili iskee. Nyt on vihreä paitaisten torjunta ollut viime pisteessä hyvin paikalla. Ja verkkovirhekö siellä on, kyllä. Vai tultiinko viivan ylitse? Sitten tuo lähikuva ei nyt kertonut, mikä siinä oli. Lähikuva kertoo nyt kuitenkin, että vaihto suoritetaan takaisin. Eli Hidde van Beest pois. Ja Brett Alderman tilalle. Ja Hollannin miljonäärius jälleen takaa kentälle. Tässä ottelussa ensimmäistä kertaa Gay van Dijk. Ja passari Nico Fredericks pois. Siinä on pelottavaa yhteisnäköä. No, peli jatkuu. 22-20. Australia vuori tullaan. Benjamin Hardin kova isku, hyvin se poimitaan takakentältä. Ja siellä uusi mies passaa. Nyt on Australian torjunta hyvässä iskussa viimeisten pisteiden aikana ollut. Numeri joutui erittäin vaikeaan paikkaan. Se oli semmoinen niin sanottu roskapallo nelospuolelle. Ja Aussien torjunta oli odottelemassa siellä. Ja Numerdor ei ole mikään hirveän ulottuva pelaaja. Että no, sehän pitää yrittää roikottaa tuon pallon takakentälle. Ja tällä kertaa tuli virhe. Jännäksi menee vielä ensimmäinen erä. Australian aloitussyöttö nyt pitkäksi. 23-21 vuoro Hollannille. Ja se on 2 pisteen päässä. Ja nyt tulee niitä taktisia vaihtoja. Nimenomaan näiden syöttöjen puolelta, kuten Juha totesi. Nyt oli 2 pisteen kaula ja siellä otetaan tämä kova syöttö Jerome Trommel. Mutta vielä hän ei vuoroaan saa. Mitä veikkaat Juha, lähdetäänkö riskillä hakemaan tuosta syötöstä kovaa hypäriä vai miten tulee käymään? No kyllä tuosta aktiivinen merkitys ilman muuta oli selvää, että siinä Mike van der Goor otetaan pois ja hyppysyöttejä, kova hyppysyöttejä tilalle. Mutta monta kertaa vastapuolen joukkue myös tietää tilanteet, että mitä joukkue käyttää ja tästä tapauksessa Australia käyttää sen mahdollisuuden oman aikalisään. Ja aina kun tämmöinen pieni tauko tähän tulee, niin totta kai se hyppysyöttö niin lähtee aina pikkusen kevyemmin. Se näki oikeastaan tuosta Trommelin ilmeestä, kun summeri soi, että aikalisä tulee. Hän ei siellä kovin tyytyväinen ollut, mutta katsotaan, miten hän nyt hommastaan suoriutuu. Jerome Trommel aloittamassa kova vasuri. Hyvä on syöttö, mutta Australia poimii sen ja iskee komean pisteen. Jane Christensen. Kukapas muu? 23-22. Ja nyt on Australialla paikat siirtyä tässä ottelussa ensimmäistä kertaa vielä johtoonkin kohtaan. Fredericks passaa nelos paikalle. Ja sieltä hollantilaiset onnistuu. Näin näyttää ottelun tuomari. Robert Horstink tuli kentälle. Häntä ei olla kovin usein nähty vielä Hollannin peleissä, mutta nyt nähdään eräpallo. Siellä näytetään. Horstig näyttää, minne pitäisi laittaa. Fredericks syöttää, Australia poimii. Ja uudestaan Schuil passaa. Sieltä nostaa Australian libero. Ja uudestaan hyökkäys tulee, jälleen jatkuu hyökkäys pitkänä. Fredericksin passi.
kakkospaikalle ja se on Shuilin niitti. Ensimmäiseen erään yhteistyö toimii 25-22. Hollanti voittaa ensimmäisen erän. Experience the new energizing shower gel from Adidas. Its unique vitamin and menthol formula recharges your body with energy and freshness. Adidas Active Shower Gel, developed with athletes. Terve! Terve! Mistä tulet? Arralta. Mitäpä herra siellä? Saasit voittaa vetoa olympialaisista. Pelasit voittaja vetoa. Vai pelaamalla voi voittaa? Jaha, ja se on sitten morjens. Missä? Arralle pelaamaan. Joo, morjens. Jo 40 hyvän vakuutuspalvelun toimipistettä ympäri maata. Pohjan tähden alla on hyvä olla. Tule sinäkin R:lle, jos haluat voittaa. Nyt lyödään voittajavetoa olympialaisista. Katso suorat lähetykset Formula 3 viikonlopusta lauantaisin ja sunnuntaisin urheilukanavalta ja näe Niko Roosberg livenä. Lähetysajat löydät osoitteesta urheilukanava.tv. Urheilukanava. Rakkaudesta urheiluun. Hollanti voittaa ensimmäisen erän 25-22 ja kuten jo hieman aikaisemmin jo sanoin, Australia pääsi lähelle, mutta ei kuitenkaan kyennyt niitä viimeisiä ratkaisevia pisteitä ottamaan. Niin kyllä Hollannin joukkueen kokemus ja tuon kuusikon varmuus nimenomaan tuolla hyökkäyspuolella saadaan Wörtsee Schulille. Sieltä Numerdor hyvin säästää tuon joukkuetta mukana. Oli selkeästi kuitenkin niskan päällä koko ajan, ettei mitään sellaista hirveätä paniikkia joukkueelle pääse syntymään. Taas Australian joukkue on hyvin pitkälle tuon Kristensen ja siellä voi olla jo Howardin varassa myös. Siinä Juha näkyy ensimmäisen erän statistiikkaa ja ehkä se merkittävin ero vastaanotoissa. Joo, siinä näkyy olevan hivenen, mutta se vastaanotto ongelmahan tulee koko ajan näkymään myös tuolla hyökkäyksellä. Eli hyökkäyksethän oli